kun hellumäreen ja kai silleen. Joo, nyt on ilouutinen. Itselleni ainakin. Että mulle tilattaa aika tekohamppaan tekkoon. Sitten kun sieltä tullut lasku ruolia laittaa suoraan Kelalle sen. Ja toivottavasti sitä kautta alkoi sitten asiat hoitumaan. Kelata yritettiin. Aikaisemmin, oliko se nyt maalispäin huhtikuussa. Mutta anyway, ei onnistunut. Sitten Joensuun kaupungin sosiaalitoimistoon laitettiin myös paperit. Ei sitäkään kautta onnistunut maksusittomuus. Sitten tällä viikolla edunvalvontasihteeri laittoi. Mä ensin kysyin, että miten toimittaa, niin edunvalvontasihteeri vastasi, että hän laittaa tänne, että tilataan tuonne hammastekniikalle aika. Ja sitä kautta aletaan asiaa hoitamaan. Toivottavasti saisi pian ylös hampaat. Mutta eikö hellumare, hei.